Yes. Tässä vasta pari kolme keikkaa takana ja vähän sille uusia biisejä ensimmäistä kertaa soitellessa on mennyt. Joka keikka on mennyt paremmin kuin edellinen. Vaaran tunnetta ilmassa ja sellaista ihan positiivista jännitystä pitkästä aikaa, kun on uusia biisejä. Käytiin vähän viime viikolla Hollannissa ja Norjassa reenaamassa, että kehtaa täällä kotimaassa soitella. Eilen sitten vettiin Jyväskylän Lutakos ja sehän alkoi jo kulkemaankin. Kyllä, hyviä keikkoja kaikki kuitenkin. Tänään tulee ehkä jo tyydyttävä kuusi Miikan keikka täällä Kerupissa. Ei sattunut meidän tielle yhtään sellaista puista kirkkoa, niin jäivät rauhaan. Mut hieno reissu, tosi kiva festari, semmonen pieni norjalainen satamakaupunki. Haugesund ja siellä oli sellaiset kolmen päivän heavy-festarit, hyvin järjestetty tapahtuma. Kyllä, kaikin puolin ihan A-luokkaa. No tosi hyvin, että oli torstai-ilta, niin etukäteen ei ollut ihan varma just, että mikä meininki ja tuleeko porukkaa ja jaksaako ne olla innossa keskellä viikkoa, mutta sehän meni tosi hyvin. Ja tupa näytti ihan hyvin mukavasti täydeltä ja ihmiset oli hyvin messissä, että oli hyvä keikka, positiivinen yllätys kyllä. Kyllä. Pitkästä aikaa vettiin 90 minuutin settikin, että se oli sellainen maratonin tuntua, mutta hyvin selvittiin. No en usko, että meillä sen takia oli paineita. Aina se on oma haastava juttu, se uuden levyn tekeminen. En ainakaan huomannut muisia paineita, mutta kovastihan se näytti, että siinä yli 2 vuotta oli aikaa tehdä uutta levyä, mutta silleenhän se taas meni. Että loppumetreillä äkkiä valmiiksi jotenkin. Deadline on paras ponnistus. Ja ihan viimeisiin tunteihinsa meni, että saatiin masteri Saksaan ja joulunpyhät vietettiin studiossa. No, totta kai se hyvältä tuntuu ja Saksassa vielä albumilisten 18, se on melkein ehkä jopa kovin noista kaikista suorituksena. Että kyllä se aina kertoo siitä, että johonkin ollaan päästy ja uusia faneja on voitettu puolelle. Että ei ole turhaa bussissa diskottu ympäri mantuja. Se oli kans kova juttu, mikä tuli ihan pari päivää sitten se, Jenkkilistalla oli sinne Billboard Heat Seekersillä 5. Kyllä. Se kummallista, mutta totta. No on se aina spesiaali juttu, että toki on mullakin tulossa sukulaisia katsomaan ja täällä on hirveästi kavereita ja tuttuja. Ja kotikenttä etu selkeästi on Joensuussa ja on spesiaali fiilis. Mutta Kerubi on niin kuin Suomen kyllä oikeasti parhaita keikkapaikkoja, että ei sitä turhaan tarvitse kehua ja lämpimikseen puhua. Itsekin on tosi fanipoika-asenteella aina tässä hommassa edelleen mukana, että kiinnostavat keikat yrittää aina venyä näkemään. Ja ensi kesältäkin on ihan innossa, että Tuskassa soitetaan samana päivänä kuin Emperor. Ja Alice in Chains pitäisi nähdä Ilosaarirokissa ja kaikkea tuommoista. Toivottavasti emme päällekkäin niin kuin AICt ja Insot. Mutta sitten no niin. Yhden kitaristin miinus siellä lavalla. No ihan töitähän sitä joutuu ihminen tekemään. Ja kesällä tietysti on vähän kesälomaakin siinä onneksi, että saa sitten oikeasti rentoutua, mutta ihan perusjuttuja, peruskesäjuttuja, että ei mennä mihinkään mustaan hevilinnaan synkistelemään. Miemme Legolandiin. Mä olin joskus Ilosaarirokissa 15-vuotiaana siivoamassa aamulla, 2 aamuna siellä, että ja joskus jossain lavanrakennushommissa, että kyllä sitä on kokeiltu juniorina. Mä oon itse ollut provinssirokissa joskus niinku lavateknikkona, lavaorjana ja sitten Kotkassa meidän omilla festareilla Dark River Festivalilla kanssa tehnyt kaiken näköistä promoottorista, kaiken maailman siivoojaa, että kaikki on kiva tuossa talkohommassa, että siinä on aina se tietty yhteishenki ja teko, että se on kiva ryhmä, mikä toimii. Terveisiä Ilosaarirokin kaikille vapaaehtoistyöntekijöille. Teette tärkeitä duunia. Yes.